No niin, moi. Kuka sä olet? No, mä oon Erika Granfeldt, mä oon kokoomuksen Uudenmaan naisten piirin järjestösihteeri. Okei. Okay. Tällä hetkellä töissä. Okei, okay, Erika, onko sä itse ehdolla kunnallisvaaleissa? Olen myös ehdolla, olen Espoon ehdokkaana. No mikä sun tärkein juttu? No mun tärkein juttu on tällä hetkellä päivähoitoasia, koska siis meillä Espoossa on päivähoitopaikasta V-pula. Joo, mitä sä oottiin tehdä niille? Hankkia niitä lisää jollain lailla. Mutta täytyy nyt vielä vähän ehkä perehtyä asioita, miten tämä homma käytännössä toimii. Asia selvä. Eli sä oot Erika Granfeldt ja millä numero sä oot? 126. 126, Espoo. Kyllä.